huomenna edessä vieraspeli Klassikkia vastaan. Vähän erilainen vieraspeli tosin, koska kummallakaan joukkueella ei varsinaista kotietua taida olla. Millaiset on ollut sun lähtökohdat tähän otteluun? No ihan mukavat, että hyvää vaihteluahan tää on marraskuun normaaliin vieraspeliin nähden. Itse tulin vähän myöhemmin, päivän myöhemmin kuin toi isompi porukka, tulin pienemmän porukan kanssa, mutta ihan hyvin päässyt rytmiin ja arkeen kiinni, että nopeasti on tää pari päivää tässä mennyt, että ohjelmaa ja nähtävää riittänyt. Mutta kuitenkin totta kai matsi edellä on tässä nyt vedetty parit treenit ja koitettu saada kroppa tähän Singaporen rytmiin, niin eiköhän siitä ihan hyvä tule. Miten valmistautuminen on eronnut? Täällä on kuitenkin olosuhteet hieman erilaiset, on pikkasen kuumempaa kuin Suomessa. No suurin ero on se nyt, että onneksi työnantaja on ollut suosiollinen, ei ole tarvinnut tehdä duunia, että on saanut keskittyä ihan tähän olemiseen ja just siihen niin kuin itse peliin ja siihen valmistautumiseen. Että ei se nyt muuten niin ole eronnut, että itse kyllä viihdyn ihan siinä lämpimässä, että vaikka hiki täällä koko ajan onkin, mutta lähinnä se on ollut sitä, että muistaa juoda vettä tarpeeksi ja ei sit kuitenkaan koko päivää ole tuolla kattelee nähtävyyksiä tai pyöri kylillä, että jaksaa sit illalla treenaa ja varsinkin huomenna sit pelata, että täytyy kyllä huomenna pyhittää ihan niin kuin levolle tuo päivä. Te pääsitte äsken tässä valmistavissa treeneissä vähän paikallisten tuomareidenkin kanssa pelailemaan. Millainen linja näytti olevan? No mä en välttämättä ota siihen kantaa, että he on tänne valikoituneet ja käsittääkseni on ihan niin kuin kansainvälisiä tuomareita IFF-hyväksymiä, niin katsotaan mikä se linja huomenna on ja sen mukaan mennään. Et joka tapauksessa se on molemmilla sama, mutta ei siihen pidä kiinnittää yhtään huomioon. Et jos siihen alkaa keskittyä, niin sit voi unohtaa voitosta haaveilemisen, että lähdetään ihan keskittyä matsiin. Tuossa oli äsken treeneissä, teillä oli pitkästä aikaa katsoja. Muistatko milloin viimeksi on ollut? Ei ainakaan Fiskarsilla, kun olette pelaillut, niin ei ole ainakaan katsojia siellä hirveästi pyörinyt. No en kyllä muista. Et voi olla, että siinä oli osa jotain talkooporukkaakin, että se vähän hämäs, mutta eipä siihen tosiaan tullut kiinnitetty huomioon. Mutta en muista ainakaan, että olisi aikaisemmin ollut.